kvällens andra teema, eli tässä nyt huomioidaan tämä kirjallisuuden Nobel-palkinto tältä vuodelta Laszlo Krasna-Horkai, mitä ja miten ymmärrämme, kun ymmärrämme kaunokirjallisuutta. Tässä on hän itse, ja tuolla, mä en tiedä mistä syystä siellä ylhäällä on niin pieni teksti, mutta siellä on tosiaan nämä 2 teosta, jotka on suomennettu, ja täällä alhaalla on sitten hieman enemmän ruotsiksi. Mutta täällä nyt kanssani on tosiaan paras Krasna-Horkai lukija ja kirjoittaja Suomessa, eli kääntäjä Minna-Mari Sinisalo, joka on valmistunut unkarin kielen maisteriksi ja sitten vielä kääntämisen ja tulkkauksen maisteriohjelmasta. Eli mä haluaisin korostaa tätä, koska kun me puhutaan kaunokirjallisuuden ymmärtämisestä, niin mehän puhutaan niin kuin hyvistä lukijoista, ja me tullaan vielä siihen varmaan, että millaista lukemista kaunokirjallisuus ja erityisesti tässä nyt Krasna-Horkai ikään kuin vaatii. Mutta mä olen itse estetiikan dosentti ja taidekasvatuksen professori, ja mä otan tähän vähän tukea. Tällä hetkellä aika paljon tutkimusta kyllä meneillään myöskin niin sanotusta kognitiivisesta kirjallisuuden teoriasta, jossa pohditaan juuri sitä, että mitä me opitaan kaunokirjallisuudesta. Mutta mä itse menen tässä vähän taaksepäin. Mä olen itse innostunut fenomenologisesta estetiikasta, ja tämä Michel Dufresne, joka oli ranskalainen filosofi, kirjoitti 1953 tämmöisen laajan opuksen. Itse asiassa oli myöskin hänen väitöskirjansa Phénoménologie de l'expérience esthétique, jossa hän pohtii sitä, että miten taidetta ylipäänsä ymmärretään. Se on noin 600-sivuinen teos, joten ei mennä yksityiskohtiin, mutta mä poimin joitakin näitä asioita. Siis hän ajattelee, että on niin kuin 3 tasoa. Ja yksi on läsnäolon taso, jos puhutaan kaunokirjallisuudesta, niin siinä on ehkä se, mitä on siis kirjallisuuden ja kielen rytmi ja rakenteet, mutta mahdollisesti myöskin sellaiset asiat kuin vaikkapa jos Krasna-Horkain teoksessa on kylmää, niin me koetaan se aika välittömästi. Toinen taso on sitten tämä esitetty maailma, joka on niin kuin voisi ajatella ne niin kuin esineet ja asiat, jotka on siellä esillä. Tässä tapauksessa voisi miettiä, että minkälaisia paikkoja, maisemia, minkälaisia henkilöitä, millainen on sää, että mitä niin kuin siellä on esillä tietyllä tavalla. Ja sitten kolmanneksi on se ilmaistu maailma, ja se on Dufresnen mukaan se avain oikeastaan tähän niin kuin siihen erityiseen tietoon, mitä taide välittää ja myöskin kirjallisuus välittää. Ja se on sen taiteilijan tapa esittää asioita, hänen näkökulmansa niihin. Eli tavallaan tässä nyt niin kuin maailma Krasna-Horkain silmin nähtynä tai hänen kynän kautta kuvattuna, se näkökulma, joka syntyy kielessä. Tästä voi puhua myöskin tunnelmana. Ja tämä on jotain sellaista, mitä me opimme, voidaan omaksua. Dufresne myös sanoi, että jokaisella ihmisellä on tällainen oma tapansa olla olemassa ja nähdä maailmaa. Ja olennaista tässä on myöskin se, että tämän fenomenologisen filosofian lähtökohdista ylipäänsä maailma ilmenee meille paitsi asioina, niin myöskin tunteina, tunnetiloina. Eli on aina, tämä taso on aina olemassa. Mutta taiteilijat pystyvät sen niin kuin tuomaan esille erityisen hyvin, ja tällä dialla on sitten muutama vielä tämmöinen sinisellä käsite, tämä existentiaalinen a priori esimerkiksi on juuri sitä sen jonkun tietyn taiteilijan, kirjailijan, muusikon, säveltäjän tapa esittää niitä asioita. Tässä on siis kyse tiedosta ja jopa totuudesta, sanoo Dufresne, eli se on yksi tapa, jolla maailma on olemassa meille. Ja taiteen vahvuus on tuoda sitä esille. Ja toinen asia, mitä mä ajattelen tässä, mihin ehkä tullaan myöskin, niin on tämä tapa, jolla Dufresne puhuu taideteoksesta tämmöisenä melkein subjektina. Eli se tarkoittaa sitä, että kun me ollaan tekemisissä taiteen kanssa, niin me suhtaudutaan siihen teokseen ikään kuin se olisi elävä olento, ikään kuin se olisi toinen henkilö, joka aina näyttäytyy hieman eri tavalla, joka on tyhjentämätön, tai me voi selittää loppuun.
ja jonka kokemisessa meidän täytyy myöskin niin kuin mennä omana itsenämme mukaan. Mutta tämä varmaan riittää nyt. Tästä voisi tietysti puhua pitkään, mutta mennään tähän tavallaan nyt tähän aiheen pariin. Mä haluaisin ensin Minna-Marilta kysyä, että kun sä käännät Unkarista Suomeen Krasna-Horkkaita ja tietysti kaksi erilaista kieltä, ja sitten on vielä tämä kirjailijan niin kuin oma tapa käyttää kieltä, joka on aika ainakin normaalikieleen nähden siihen, miten me ollaan totuttu kirjoittamaan, niin omalaatuinen, vähän pisteitä esimerkiksi ja niin poispäin, niin miten sä luonnehtisit tätä tasoa, tätä ikään kuin läsnäolon tasoa hänen kirjoissaan? No, mulle niin kuin kääntäminen on jotenkin lähtökohtaisesti siis uudelleen rakentamista. Ja sitten tavallaan se, että pystyy rakentamaan jotain uudestaan, niin pitää ensin tehdä siitä tulkinta tavallaan. Ja sitten sen tulkinnan perusteella tehdä sitten ikään kuin uusi kokonaisuus, mikä ei ole sama eikä vastaava eikä uskollinen eikä uskoton. Ja tavallaan se tulkintaan sisältyy sitten niinku aika paljon kaikenlaista. Siis sitä tietysti niinku sanojen sisältämää tietoa, mutta aika paljon myöskin sitä niinku tunnetietoa tai jotain ruumiillisuutta, mikä mä jotenkin koen Krasna-Horkkain teokset semmoisena niin kuin tai se on itsekin sanonut, että ne on musiikillisia ja kirjallisia sävellyksiä, joissa on sitten semmoinen niin kuin akustinen ulottuvuutensa, joka kuulee sitten, kun niitä lukee ääneen, niin tavallaan se semmoisena jotenkin, mitenhän se nyt tiivistää, semmoisena kokonaisuutena, missä on se niin kuin sekä sanatieto että se niin kuin tunne ja rytmi tavallaan, niin se kokonaisuus pitäisi jotenkin sit rakentaa uudestaan, mikä on tietysti niin kuin aika kuulostaa monimutkaiselta, mutta ehkä ei ole niin monimutkaista. Miten se tapahtuu, jos ajatellaan, että voidaan jotain proosatekstiä tai jos ajatellaan tekoälyä, joka on paljon esillä, niin sehän niin kuin samassa hetkessä kääntää. Ja sitten toisaalta tämmöinen kirjailija kuin Krasna-Horkkai, siis olen itse päässyt, en ole ehtinyt lukea niin paljon, että hän vaatii hidasta lukemista, mutta siitäkin voidaan vielä palata, niin sitähän ei voi niin kuin lähteä näin lause lauseelta, vaan täytyy niin kuin ensin ymmärtää sen, tavallaan sen kielen maisema. Tässä voisi viitata toiseen fenomenologian Merleau-Ponty, joka juuri vertasi tätä niin kuin kirjailijoiden kieltä tämmöiseen maisemaan, jota täytyy omaksua ennen kuin siitä, että sit kun niin kuin lukee enemmän, niin sit se rupeaa avautumaan. Joo, se on varmaan just se niin kuin tulkinnan taso tavallaan, että kääntäjähän lähilukee tekstin todella tarkkaan ja todella moneen kertaan, että niin tarkkaa lukijaa ei varmaan välttämättä kirjailijalle osu eteen toista. Joo, mulla on vähän pieni ääni, mutta tavallaan se tulkinta perustuu siis useampaan lukukertaan ja tavallaan semmoiseen, että elää sen tekstin kokonaisuudessaan ja sen koko rytmin ikään kuin, että jos se teksti luettaessa itkettää mua tai naurattaa mua tai saa mut jotenkin ahdistumaan tai mitä tahansa muuta, niin sit mä koen, että sen pitää sen käännöksen tehdä sama. Ja tavallaan samassa rytmissä ikään kuin, tai jos vaikka jos se on hauska, niin se on samassa rytmissä hauska, että se ikään kuin taimaus on kohdallaan ja kaikki semmoinen, että se vaatii semmoista niin kuin todella lähilukua. Joo, kiitos. Tässä ollaan varmaan kyllä kaunokirjallisuuden ytimessä, mutta mennään vähän eteenpäin tässä. Miten sä voisit luonnehtia tätä esitettyä maailmaa Krasna-Horkkain teoksissa? Vielä ehkä se, että tietysti kaikki nämä tasot vaikuttaa toisiinsa, ei me voida niitä erottaa niin kuin sillä tavalla, mutta ne on ikään kuin tasoja tai näkökulmia. Se esitetty maailma vaihtelee kyllä tosi paljon, että kun siinä liikutaan, niin kuin, ensimmäiset romaanit on sijoittu Unkariin, mutta sen jälkeen siinä lähdetään kyllä ihan ympäri maailmaa seikkailemaan ja on aika erilaisia tilanteita ja maisemia, mutta siellä on ehkä
toistuvia elementtejä on löydettävissä esimerkiksi henkilöhahmoista, että siellä on muutama semmoinen arkkityyppi, jotka toistuu melkeinpä joka tarinassa. Että siinä on semmoinen niin kuin, ikään kuin vähän osaton pahnanpohjimmainen semmoinen, ikään kuin mikä on vaikka tässä vastarinnan melankoliassa on tuo Valuska, ja sen vastaparina on semmoinen niin kuin, aika melankolinen älykkö, joka tavallaan sitten tarkkailee ja puolustaa tätä pahnanpohjimmaista. Ja sitten on taas niin kuin, niiden vastapainona on semmoinen vallankäyttäjä, joka ikään kuin pyrkii painamaan niitä heikompiaan alas. Ja se tavallaan olennaista mun mielestä on niissä henkilöhahmoissa on se, että miten niistä puhutaan. Että musta se, itse asiassa yksi asia, mikä siinä niin kuin toistuu, on kertojahahmo myöskin, joka on tosi mielenkiintoinen tyyppi. Et sillä on ihan oma jotenkin persoonansa ja se on tosi kiinnostavalla tavalla niin kuin kertoo siitä, että mitä Krasnahorkai tavallaan itse ehkä jotenkin siinä haluaa, mitä se haluaa sanoa, mutta hän niin kuin kertoo ja kuvailee näitä hahmojaan todella tarkasti, mutta myös niin kuin suurella myötätunnolla ja niin kuin hirvittävällä tarkkuudella. Ja hän on tämmöinen niin kuin puolesta puhuja, joka kulkee mukana ja antaa näille hahmoille äänen. Tämä tapahtuu kaikki siinä kielessä. Se liikkuu hyvin hienovaraisesti. Joo, siinä se on semmoista niin kuin aika moniäänistä niin kuin ajatusten virtaa se teksti, että siinä on ikään kuin saattaa tulla sivuhuomioina aika paljon niin kuin muilta hahmoilta tai kuulopuheita on aika paljon semmoisia huhuja, mitkä vaan niin kuin tulee siihen, saattaa olla suluissa tai ajatusviivoissa tai sitten muuten sinne pedattuna sinne tekstiin, että se on semmoista niin kuin tosi moniäänistä välillä niin kakofoniaakin se niin kuin, että kenen ajatuksia tai kenen ajatusten virtaa se on, niin se on vaikea sanoa aina välillä, että kuka siellä puhuu. Joo, mä huomasin kanssa siinä vähässä lukemisessa, mitä mä ehdin tehdä, että sit saattaa hyvin taitavasti myöskin niin kuin yhdistyä pari henkilöiden niin kuin näkökulmat. Esimerkiksi tässä ruotsinnetussa Den sista vargen teoksessa, niin siinä on tämmöistä. Me ollaan oikeastaan ehkä jo tämän ilmaistun maailman parissa, kun sä puhut siitä, että miten hän kuvaa näitä hahmoja. Eli siis tietyllä tavalla ehkä nämä suomennetut teokset ja myöskin näissä ruotsiksi käännetyissä, mihin olen ehtinyt tutustua, niin se maailma on tietyllä tavalla aika harmaa ja silti on esimerkiksi mukana huumoria. Joo, se huumori on tosi olennainen noissa jotenkin. Se on itse asiassa niin kuin se tekstin rakenne, se on aika väsyttäväkin siinä mielessä, että se kuormittaa ehkä jotain niin kuin työmuistia tai jotain semmoista aika paljon, koska siellä ei ole niitä pisteitä eikä välttämättä sit semmoista niin kuin hengähdystaukoakaan välillä, jos mennään oikein intensiivisesti eteenpäin. Niin se huumori on siellä niin kuin jotenkin semmoisena niin kuin katarttisena voimana. Ja toinen on semmoinen ehkä joku, että mennään johonkin konkreettiseen tekemiseen, mitä hänen teoksissaan on yllättävän vähän sitten tehdään oikeastaan yhtään mitään, että se on semmoista niin kuin ajatustyötä lähinnä. Haluaisitko lukea Joo, tästä mä voisin vähän? Lukea tuommoisen pätkän, missä kuvaillaan tätä vastarinnan melankolian päähenkilöä Valuskaa. Linttaan astutuissa nahkakengissään ja painavassa virkatakissaan, vaakunalla varustettu koppalakki päässä ja kyljessään lähes kiinni kasvanut soljellinen nahkalaukku. Selkä kumarassa ja tunnistettavin omalaatuisesti vaappuvin askelin hän uursi loputonta uomaansa syntymäkaupunkinsa lahoavien rakennusten väliin. Mutta näki oikeastaan vain maan, tai siis jalkakäytävien ja asfalttiteiden, mukulakivien ja laitakaupungin tallattujen kinttupolkujen pintaan jäätyneiden roskien lähes kulkukelvottomaksi muuttamat suorat ja mutkat. Ja vaikkei rinteitä ja pengermiä, halkeamia ja kivetysten aukkoja tuntenut kukaan paremmin kuin hän, joka osasi vaikka silmät suljettuina pelkän jalkatuntuman perusteella päätellä, missä milloinkin kulki.
Hän ei ollut tietoinen vierellään vanhenevien seinämien, aitojen, porttien tai räystäiden yksityiskohdista, mikä johtui yksinkertaisesti siitä, ettei se mielikuva, mikä hänellä niistä oli, olisi sietänyt pienintäkään muutosta. Ja näin hän tiedosti ne ainoastaan olemuksen perusteella, nimittäin, että kaikki on tallella. Niin kuin koko maan yhteen sulautuvat vuodenajat ja ympärillä elävät ihmisetkin. Jo ensimmäisissä muistikuvissaan suurin piirtein niiltä ajoilta, kun hänen isänsä haudattiin, hän kulki näitä samoja katuja. Tosin vain periaatteessa olihan hän silloin liikkunut ainoastaan Marootti-aukion läheisyydessä, niin kaukana kuin 6-vuotias lapsi kotoaan uskaltautuu. Ja totta puhuen ei silloisen ja nykyisen valuskan välillä ollut havaittavissa mitään varsinaista kahtiajakoa tai edes rajapintaa, sillä siitä lähtien, kun hän oli ensimmäistä kertaa vilkaissut tiedostaan ylös tähtitaivaalle, ehkäpä juuri hautajaista palatessaan, oli sama taivas nuo värähtelevät valot suunnattomassa kaukaisuudessa pitäneet hänet otteessaan. Hän kasvoi ja kävi hoikemmaksi, hiukset ohimoilla alkoivat harmaantua. Silti mittakaavat, jotka olisivat voineet helpottaa suunnistusta, merkitsivät hänelle tänä päivänä yhtä vähän kuin silloinkin. Eikä hän ollut tähän päiväänkään mennessä ymmärtänyt, miten maailmankaikkeuden jakamaton virta, jonka osa hän itsekin oli, vaikkakin vain ohikiitävän hetken, oli edes mahdollista sekoittaa ajankulkuun, tuleman viisaaseen herkkyyteen. Hän seisoi ympärillään hiljalleen virtaavien inhimillisten tapahtumien keskellä rauhallisena ja puolueettomana, jotenkin surullisen hämmentyneenä, eikä kyennyt kaikista eläytymisyrityksistään huolimatta käsittämään, mitä rakkaat ystävät toisiltaan tarkalleen ottaen halusivat. Koska hänen paljas ja ymmällään oleva tajuntansa ikään kuin sulki hänet maallisten asioiden ulkopuolelle ja lukitsi hänen koko olemuksensa äidin ylitse pääsemättömäksi häpeäksi ja paikallisten suureksi riemuksi yhden pysähtyneen ja läpinäkyvän hetken rikkomattomaan kuplaan. Sokeasti ja väsymättä hän kulki, vaelsi ja viiletti tämän henkilökohtaisen kosmoksensa parantumaton kauneus sielussaan, niin kuin hänen arvovaltaisella ystävällään oli tapana ehkä hieman kärkevästi huomauttaa. Yläpuolellaan vuosikymmeniä muuttumattomana pysynyt taivas ja jalkojensa juuressa jalkakäytävien ja kinttupolkujen vuosikymmeniä samana säilynyt väylä. Ja jos hänen elämällään ylipäätään oli tarina, oli se tuon laajenevan kiertokulun tarina. Se, kuinka hän oli 35 elinvuotensa aikana siirtynyt Marootti-aukion välittömästä läheisyydestä koko kaupunkia kiertävälle radalle. Hän oli nimittäin muuttunut hämmästyttävän vähän sitten lapsuutensa, eikä hänen kohtalossaan tai toisaalta ajatusmaailmassaankaan ollut tapahtunut tuon aikana mitään oleellista muutosta. Eihän ihmetykselläkään ole tarinaa, kesti se sitten vaikka tuplasti 35 vuotta. Joo, eli tässä on tämä oikeastaan hyvin metafyysinen hahmo, Valuska, joka kiertää siinä kaupungissa, rapistuvassa kaupungissa ja katsoo tähtitaivasta, jos täällä on tähtitieteilijöitä. Mutta me varmaan pitää pikkuhiljaa tässä myös siirtyä eteenpäin. Miten sä luonnehtisit, että minkälaista lukemista Krasna-Horkkain teksti vaatii? Mitä se vaatii lukijalta? No, kärsivällisyyttä ainakin ja aikaa ja sitä, että siihen tavallaan jakamatonta huomiota, että sitä ei voi lukea sillä tavalla niin kuin pientä pätkää silloin tällä, vaan että se vaatii sen niin kuin keskittymisen ja sen niin kuin rytmin mukaan menemisen tai uskaltautumisen, että muuten se ei oikein avaudu se teksti. Tavallaan se vaatii semmoista ihan niin kuin konkreettista hidastamista, ehkä mikä tänä aikana saattaa ihmisille tuottaa vaikeuksia, koska maailma menee koko ajan kovempaa vauhtia eteenpäin ja häiriöitä on paljon. Joo, mä olen samaa mieltä siitä, mutta sen sijaan mä luin Hufvudstadsbladetissa Hugo Strandbergin haastattelun, joka on filosofi Turussa ja lukenut Krasna-Horkkaita, niin hän antoi neuvoksi, että voi laittaa pienen merkin sinne marginaaliin lyijykynällä, että mihin jää. Ja tavallaan se maailma vetää niin voimakkaasti sisäänsä, että tietyllä tavalla missä on mahdollista ottaa taukoja kyllä ja jatkaa sitten, mutta täytyy ehkä luopua myöskin jostain semmoista ajatuksesta, että mun pitää ymmärtää ihan kaiken, siis semmoista tiedollisesti ymmärtää, että täytyy niin kuin antautua, niin kuin amerikkalainen filosofi John Dewey sanoi, että taiteen parissa meidän pitää niin kuin olla aktiivisia, valppaita, mutta samalla antautua
tekstille, doing and undergoing. Nyt se on minusta myös aika hyvä, ja sitten tässä tulee ehkä myöskin se Dufresnen ajatus tästä teoksesta tämmöisenä melkein subjektina tai olentona, että täytyy niin kuin antaa sen ohjata. Joo, ehdottomasti joo. Siinä vaaditaan kyllä sitä luottamusta tai jotain semmoista, niin kuin, että mä olen pannut merkille noissa, että Krasznahorkai tekee semmoista, että varsinkin niin kuin aluissa, eli kirjan alussa ja kappaleen alussa, että silloin kun se on pitänyt sen tauon, niin sen jälkeen se on vaikeaa tai hankalaa päästä sinne, niin kuin, että tavallaan se ikään kuin se teksti haluaisi vähän karistaa sieltä kyydistä ne, niin kuin, jotka ei kiinnitä riittävästi huomiota, tai joku semmoinen fiilis siitä tulee. Mutta. Aivan. Joo, tässä on hyviä neuvoja. No, mutta sitten jos ajatellaan niin kuin Krasznahorkaita ja tätä, että mitä me ymmärrämme, kun me ymmärrämme häntä, että sinä olet tässä nyt asiantuntija, niin pystytkö luonnehtimaan tätä, että minkälaista ikään kuin ymmärrystä tai tietoa me nimenomaan tämän kirjailijan teoksista saamme? No, mulla on semmoinen jotenkin tunne, että Krasznahorkai kirjoittaa oikeastaan vaan ihmisestä ja ihmisyydestä jotenkin. Mm-hmm. Että siinä on niinku se koko skaala niinku jostain yksityisestä yleiseen ja koko semmoinen niinku inhimillisyyden niinku koko spektri, että mitä kaikkea se on niinku kiusallisimmillaan,kin, että mitä kaikkea pikkumaisuuksia meidän päässä pyörii ja miten halpamaisia juttuja tai toisaalta, että miten hienoihin juttuihin me niin kuin ylletään. Paikoin ehkä myöskin, ainakin mun nyt aika rajallisen lukemani perusteella, ja tietysti riippuu myöskin lukijasta, mutta hän sanoo kyllä jotain minusta meidän ajasta myöskin. Esimerkiksi tämä tapa, jolla me, esimerkiksi nimenomaan tämä viimeinen susi-kokoelma, niin siinähän on konkreettisesti kyse siitä viimeisestä sudesta, joka ammutaan Extremadurassa, Espanjassa, mutta se on niin kuin hyvin tavallaan sellainen kuvaus siitä, että miten tämä ampuja sitten näyttää tämän täytetyn suden ja iloisesti hymyilee ja on ylpeä, että se jotenkin lukijasta riippuu, mutta sen voi niin kuin nähdä allegoriana myöskin tälle ajalle ja sitä, että mitä ihmiskunta tällä hetkellä saa aikaan. Ja tämä on ehkä se, kun Nobelin tai Ruotsin Akatemia palkitsi häntä, ehkä hänen kirjat ei ole, niin sanoisin, aurinko ei paista, ei ole valoisaa, ei ole sillä tavalla hauskaa, mutta hän osoittaa myöskin jotenkin tämä juuri taiteen voiman tässä kuitenkin kertoa näitä asioita ja sillä tavalla tuoda jotain tämmöistä arvokkuutta ja myöskin siis huumoria siis hyvin inhimillisellä tavalla, että mä ajattelen, että hän on myöskin tämän ajan kirjailija ja tietysti riippuu varmaan, että mitä häneltä lukee, mutta myöskin tietynlaisen eurooppalaisen ja keski-eurooppalaisen ja niin kuin, ootko jossain mielessä samaa mieltä tästä vai Joo, ehdottomasti kyllä. Mulla on niinku semmoinen tunne, että se niinku tavallaan se melankolia tai se semmoinen niinku ehkä lohduttomuus niissä teksteissä liittyy just siihen niinku ikään kuin siihen ihmiskuvaan tai siihen, mitenhän se nyt jotenkin semmoinen tavallaan, että ihmiskunta kokonaisuudessaan etenee johonkin tiettyyn suuntaan ja sitten se yksilö katsoo melankolisesti sitä, että mihin me ollaan menossa. Tavallaan joku semmoinen siinä mun mielestä on niin kuin tosi usein läsnä. Joo. Mä luulen, että meidän piti ehkä jättää vähän mahdollisuutta myöskin yleisölle kysyä ja tavallaan tämä meidän pohdinta jää tässä vähän kesken, mutta ehkä voi sanoa, että kun ymmärrämme kaunokirjallisuutta, mitä se ymmärtäminen on, niin se on ehkä se, että syntyy suhde siihen ja silloin ymmärrämme jotain maailmasta ja ymmärrämme jotain itsestämme ja se on ehkä jotain sellaista, mitä ystäväni Dufresnekin olisi sanonut. Mutta näillä sanoilla kiitos. Kiitos. Ja nyt on mahdollisuus tehdä kysymyksiä. Varsågoda. Där.
Joo, Janhunen. Mä tätä kuunnellessa vaan katsoin vähän, mitä Wikipediassa sanotaan, ja totesin, että Krasnohorkai on viettänyt aika paljon aikaa Aasiassa, muun muassa Mongoliassa ja Kiinassa, ja on myös kirjoittanut ainakin pari kirjaa tästä. Et miten tämä näkyy sitten hänen muussa tuotannossaan tai sitten tässä kirjallisuuskäsityksessä, tämä Aasian vaikutus? Se näkyy aika paljonkin. Nyt on itse seuraava suomennos on semmoinen kuin Seijobo tuolla alhaalla ilmestyy nyt luultavasti helmikuussa tai helmikuun paikkeilla, niin siinä liikutaan aika paljonkin Aasiassa. Että siinä on paljon Japaniin ja Kiinaan sijoittuvia tarinoita ja muuta. Mun mielestä se näkyy myöskin semmoisena niin kuin buddhalaisena vivahteena siellä jotenkin, niin kuin, vaikkei puhuttaisikaan välttämättä Aasiasta, mutta semmoinen joku sen tyyppinen niin kuin filosofinen tausta siellä on. Joo. Kiitos. Kiitos mielenkiintoisesta esityksestä. Tuo pitkä ja vaativa tekstin muoto on kiinnostavaa ja viittasit siihen, että kysymyksessä olisi osin rytmi taiteellisena ilmiönä. Siitä olisi kiva kuulla vähän lisää. Miten ajattelet sen toimivan tuossa tekstissä eri tasoilla? Musiikissahan rytmisiä rakenteita löytyy monenmoisia. Ja toinen kiitos sitten siitä, että myöskin tämä tiedollinen aspekti, joka liittyy erilaisiin estetiikan ja taiteen kysymyksiin, tuli mainittua. Henkilökohtaisesti olen korvia myöten täynnä nyt sitä tunnetta, jota kaikissa tuuteissa meille syödetään. Se rytmi on siis tosi olennainen siinä ylipäätään siinä niin heittäytymisen tai siinä mukana pysymisessä. Mutta mun mielestä se kertoo se rytmi niin kuin itsessään semmoista niin kuin sanoin kuvaamatonta tai semmoista niin kuin sanojen ulkopuolista jotain. Ja koko rakenne, mun mielestä sillä on oma niin kuin merkityksensä siinä, että ei se ole ihan muuten vaan raskas, vaan se on sen takia, että lukijassa herää tunne siitä, että nyt on, niin kuin ollaan tavallaan, se kertoo siitä aiheestaan lisää, se rakenne ja rytmi. Ja Klas Siljakos, ja. Kiitos. Saa semmoisen käsityksen, että Krasnohorkai kuljettaa hyvin suurta osaa juonestaan nimenomaan kielen kautta, kun näkee, että kappale ja luku on oikeastaan yhtä ja sama, että kun olet sinne lähtenyt, niin poispääsyä ei enää ole. Ja tämä on niinku osa narratiivisuutta, käsittäisin yhtä paljon kuin kieltä. Kysyisin sulta, kun mä oon lukenut lähinnä englanniksi hyvin palkitun George Certesin kääntämänä, niin kysyisin, että onko sulla samanlaiset haasteet edessäsi suomentaessasi kuin Certesillä, kun Unkari ja Suomihan käyttäytyy suurin piirtein samalla lailla niin kuin englittisinä kielinä, joten esimerkiksi sanajärjestys on vapaampi ja sitä voi alistaa niin kuin Krasnohorkain poljennalle, kun taas englanti käyttäytyy eri tavoin. Joo, mä väittäisin, että mulla on paljon helpompaa kuin Certesillä, että se on ylipäätään noin germaniset kielet voi olla vaikeampia sen takia jo, että niissä on niinku, meillä lisätään sananvartaloon hirveästi tavaraa ja niitä tehdään Unkarissakin vielä ehkä enemmän kuin Suomessa. Ja sitten taas germanisessa kielissä se on semmoista silppua enemmän. Tai sillä tavalla, että se käyttäytyy eri tavalla se niin kuin kokonaisuus. Et mä luulen, että se on huomattavasti helpompi tehdä se ikään kuin jäljitellä sitä alkuperäistä, jos se rakenne on samantyyppinen. Eli Kari Raivio, ja. Mitenkä kirjailijat jaksavat Viktor Orbanin Unkarissa? Siellähän on nimittäin tiede pantu niin kuin täysin valtion kontrolliin. Yliopisto
Keski-Euroopan yliopistohan muutti Viiniin. Unkarin tiedeakatemia otettiin valtion haltuun ja Unkarin yliopistot on otettu valtion haltuun. Mitä kirjailijat ja ylipäätään vapaat taiteilijat, onko ne välttyneet tältä Orbanin touhulta? Mä luulen, että se vaikuttaa kyllä ihan kaikkiin ja rahoituksen kautta nyt viimeistään ihan jokaiseen, mutta mitä sitä nyt on seuraillut sivusta, niin tuntuu siltä, että sieltä lähdetään sitten pois. Tavallaan, että se, mitä sitten edellinenkin unkarilainen nobelisti Imre Kertész palkintopuheessaan sanoi, että tämä palkinto ei mennyt Unkarille, vaan niin kuin, että se unkarin kieli on minun kotimaani. Ja varmaan aika samalla linjalla ehkä mennään tässäkin kohtaa, että se niin kuin palkittavuus tulee sitten jostain niin kuin muualta kuin sen valtion sisältä. Ja tavallaan se, Joo, ole hyvä. Kiitos. Mä seurasin Unkarin elokuvataidetta silloin, kun siellä alkoi puhaltaa vapaimmat tuulet. Unkari oli ensimmäinen Itä-Euroopan sosialistisista maista, jossa henkinen ilmapiiri avautui ja siihen tuli myös vähän sitten takapakkia, kun pantiin järjestykseen. Mutta se jatkui ja unkarilaisissa elokuvassa oltiin hirveän hyviä käyttämään metaforaa samalla tavalla kuin Tšekkoslovakiassa metaforaa, ja näin pystyttiin käsittelemään hyvin arkaluontoisia kysymyksiä ja luomaan ihmisille ikkunoita vapaaseen ajatteluun ja vapaaseen maailmaan. Onko tämän hetken Unkarissa tämmöistä tendenssiä kirjallisuuden tai muiden taiteiden piirissä? Me ollaan nyt niin kuin samalla kysymysaihealueella Kari Raivion kanssa. Kiitos. Tuohon mä en ehkä osaa nyt kauhean hyvin vastata. Mä luulen, että se niinku tavallaan se rahoituksen yksilmäisyys niin aiheuttaa vain sen, että sitten julkaistaan sitten, vaan niinku ikään kuin myönteistä tai että enemmän julkaistaan niinku hallinnolle myönteistä tavaraa ja sitten en osaa kyllä ihan hirveän hyvin sanoa tuohon, mutta näistähän on myös tehty elokuvia näistä Krasnohorkan teksteistä. Ja siellä on kanssa hieno Saatana tango ja Vastarannan melankolia on myöskin elokuvina tehty. No ja kiitos. Vielä yksi kysymys. Joo, yksi lyhyt. Mutta tuli vaan mieleen tässä vierustoverin kanssa keskustelimme, että ottiko Orban jotain kunniaa tästä, liittyy vähän aikaisempiin kysymyksiin. Ottiko Orban joku sen kunnian tästä palkinnosta? Niin kuin tuossa on Trump ja Machado mulla oli vähän samanlainen tilanne, että miten tämä niin kuin meni tässä? Kuulemma onnitteli. No joo, kiitos ja onnittelut teille. Oli mukava olla täällä.